Täällä ollaan Kansalaistorilla. Niin on. Huomioon kenties mennään istelemään. Tai mitä se on retkellä. Se on varmaan semmonen tunnin mittainen. Retki. Voiko se panna otsikko retki Kalhusaarelle? Niin kai. Jos minä saan nyt, pitää vaan kysyä pikiätä siltä, että eikä, jos me kuvata, ettei... Jos niiden äänet kuuluu, pitää niiltä kysyä lupaa. Että minä rupea kuvailemaan, että jos ne... Kuvataan se ennenkin kuvannut. Pitäähän sit kysyä lupaa. Ainakin Emiliasta ei täytyy kysyä lupaa, kun ihmiset on kuvannut. Tai jos laivat käksin lupaa. Itseasiassa. Oho, tähän. Mitä se? Niin, en tiedä. Balettigaala. Sinne me ei mennä, mutta me ei pysäytän tänne. Tiedätkö, ketä tarkoittaa? Tuolla on lippuja. Niin on. Ja tuolla on Seppi Jaha. Mie pysätän kotten 2 minuuttia.